Kysymyksesi viittaa tiettyyn puhelinmalliin, Honor X6B:hen, ja siihen, miten Android 16 päivitykset koskevat sitä Suomessa. Käydään läpi, mitä lause: on hyvin epätodennäköistä, että Android 16 jäisi pois Honor X6B:n päivityksestä Suomessa, vaikka muut maat saisivat sen, tarkoittaa tässä yhteydessä. Tarkennus puhelinmallista. Honor X6B. Tämä on yksittäinen puhelinmalli, jota valmistaja Honor markkinoi ja myy. Sen päivityslupaukset ja aikataulut ovat valmistajan vastuulla. Android 16. Seuraava suuri Android-versio, jonka Google julkaisee. Selityslauseelle. 1. Päivitys on osa laitteen elinkaarta. Honor on aiemmin luvannut päivityksiä tietyille puhelinmalleilleen. Kun uusi Android-versio, kuten Android 16, julkaistaan, Honor arvioi, mitkä laitteet saavat sen. 2. Yleinen päivityskäytäntö. Honorin, kuten muidenkin valmistajien, päivityskäytäntö on yleensä globaali. Toisin sanoen, jos Honor X6B saa Android 16 päivityksen, se on yleensä saatavilla kaikilla niillä markkina-alueilla, joilla laite on myynnissä ja joiden päivitystuki on voimassa. 3. Hyvin epätodennäköistä, että se jäisi pois Suomessa. Tällä tarkoitetaan, että jos Honor on päättänyt päivittää Honor X6B-mallin Android 16, on lähes varmaa, että päivitys tulee saataville myös Suomessa. 4. Vaikka muut maat saisivat sen. Tällä viitataan siihen, että jos esimerkiksi Saksa tai Ranska saa päivityksen, on hyvin epätodennäköistä, että Suomi jätettäisiin kokonaan pois listalta. On kuitenkin mahdollista, että Suomessa päivitys saapuu hieman myöhemmin kuin joissakin muissa maissa. Tämä on normaalia päivitysjakelussa, sillä päivitysten julkaisu voi tapahtua erissä ja aikataulut voivat vaihdella esimerkiksi operaattorien testauksien takia. Yhteenveto. Kyseinen lause tarkoittaa, että jos Honor X6B on päivitystuen piirissä ja Honor on päättänyt päivittää sen Android 16, voit olla melko varma siitä, että päivitys saapuu myös Suomessa oleviin Honor X6B-puhelimiin. Se ei tarkoita sitä, etteikö päivityksen saapumisessa voisi olla pientä viivettä muihin maihin verrattuna, mutta kokonaan pois jättäminen on erittäin epätodennäköistä.